Geometrisen jonon ensimmäinen jäsen on 2 ja toinen 6. Laske 10 ensimmäisen jäsenen summa. Geometrinen summa saadaan kaavalla ensimmäinen jäsen kertaa 1 miinus q potenssiin n jaettuna 1 miinus q. Lähdetään hakemaan tietoja. A1 on 2. A2 on 6. Tällöin Q on 6 jaettuna 2, joka on 3. Ja N on 10. Lasketaan summa. Summa 10 on A1, eli 2, kertaa 1 miinus Q, joka oli 3, potenssiin 10, jaettuna 1 miinus 3. Ja tästä saadaan 59 048.